Mä olen nyt Helsingissä vanhalla Sörnäisten satama-alueella ja matkalla Sompa-saunalle, mikä on mun lempipaikka koko kaupungissa. Sompa-sauna on todellakin Helsingin yleisin sauna. Täällä on kesäkautena ovet kaikilla auki 24/7 eikä löylyt maksa yhtään mitään. Kaikki perustuu talkoohenkeen. Sompa-sauna onkin loistava esimerkki siitä, mitä voi syntyä, kun kaupungissa on vähän joutomaata ja aktiivisia kaupunkilaisia. Mutta tehdäänpä aikamatka loppukesään, jolloin Sompiksella järjestettiin kesätanssiaiset. Silloin täällä oli älytön määrä jengiä paikalla ja mulla oli tietysti kamera mukana. Saara! No. Tässä on Saara, yksi Sompa-saunan perustajajäsenistä. Kysyin häneltä muutamia sauna-aiheisia kysymyksiä. Kerro vielä se syntytarina. Se on hyvä story. Täällä oli 2 kundia oli löytänyt kiukaan metsästä ja päättänyt pykätä saunan. Se oli ensiksi tosi kotikutoinen ja kettoinen ja joka vuosi tehtiin parempi sauna. Sompa-saunan idylli kuitenkin särkyi eräänä kesänä. Annan Saaran jatkaa. 3. kesänä kaupunki purki sen keskellä kesää ja siitä tuli suuri viha ja kansanliike. Ja sitten todettiin, että parempi järjestäytyä. Me vuodettiin kaupungilta tämä maa. Sitten me ollaan rakennettu Sompa-sauna ja saatu vähän rahaa kerättyä ja tehty siitä aina parempi. Lähtökohtaisesti Sompa-saunan toimintaan liittyi spontaaniutta ja ripaus kansalaistottelemattomuutta. Mehän ei kysytty lupaa tai että tuli tänne, ja koska siinä oli niin paljon, olisi ollut byrokratiaa, me mietittiin kaikkea paloturvallisuutta, rakennuslupaa ja muuta, että se on silleen kaikki oli aina omalla vastuulla. Älä ole typerä, oli meidän sääntö, mikä luki seinässä. Se on toiminut tosi hyvin. Me toivotaan, että mahdollisimman vähän noista säätelyä, koska on just helpompi saada anteeksi, kuin kysyä lupaa. Kyllä ylitti kaikki odotukset, että noin iso määrä ihmisiä mahtuu tonne saunaan samaan aikaan, tekee toisilleen tilaa. Porukka on alasti, ketään ei haittaa. Ei tällaista voi lopettaa. Kalasataman rakennustyömaa lähestyy vääjäämättä. Rannassa mahdollisesti ensi kesänä alkavat ruoppaustyöt pakottavat saunan lopettamaan, ainakin nykyisellä paikallaan. No, me etsitään uusi paikka ja toivotaan, että saadaan jatkaa siellä. Mutta mä en halua, että osoitellaan paikkaa myöskään. Et se lähtee meistä, että me katsotaan, missä on hyvä olla ja tehdään se sinne. Et kyllä me todellakin jatketaan tätä toimintaa. Sompa-saunalle! Ajattelen haikeana Sompa-saunan ensimmäisen luvun päättymistä, mutta toisaalta olen optimistinen tulevaisuuden suhteen. Luulen, että omaehtoiseen kaupunkikulttuuriin koukahtaneet kaupunkilaiset ottavat kaupunkia haltuun vastedes yhä uusilla tavoilla. He ajattelevat, että kaupunki on kuin tietokoneen hardware ja siihen voi päälle rakentaa vapaasti softaa. Mä haluaisin sanoa kiitos koko Sompa-saunan seuran puolesta. Mä en olisi ikinä voinut kuvitella, että tänne tulee näin paljon porukkaa ja täällä on näin hyvä meininki. Kenties tällainen open source kaupunki on hippiliikkeeseen tai vihreään liikkeeseen verrattavissa oleva kansanliike, joka tulee muuttamaan kaupunkia ja kaupunkilaista elämäntapaa. Toivon, että kaupunki tukisi kaupunkilaislähtöistä kulttuuria entistä enemmän. Siinä piilee paljon mahdollisuuksia. Esimerkiksi ravintolapäivä on innovaatio- ja matkailuvaltti, jonka mukaan jo Itämeren risteilyaluksetkin aikatauluttavat saapumistaan Helsinkiin. Sompa-sauna laittoi ovensa säppiin syyskuun lopussa, mutta siellä järjestetään satunnaisia saunailtoja vielä läpi talven. Vuokra-aikaa on huhtikuuhun. Sen jälkeen tulevaisuus on pimennossa. Tule siis löylyihin vielä kun ehdit. Kiitos kun katsoit videon. Muista tykätä YouTube-kanavasta ja katsoa myös tulevia videoita. Mutta nyt minä lähden saunaan. Kiitos.